arvos, mitä vittu mä sit teenkin. Vaikka mä teinkin aina yli hyvän maun rajoista. Fläsäreitä ajoista, joita historia toistaa. Jostain ysi temmas mä ollut Suomi-riiministi. Raimo Joraa, Iira, Viira ja Kannu sekasikisti saletisti. Joka ikisen vittu häviää kun se housu. Ja tuotannon taso lähti taas pikkuhiljaa nousu. CDR:t ja nauhat, auto levi niinku rutto ihan vaan. Koska paska oli vittu lihavaa. Ja pian jengi sai tuntee miten ostari iskee. Nyt ei enää voida sanoa, et oltais vielä lapsen kengis. Nyt on kysymys vaan siitä, et miten paljon rankemmiks. Läpät muuttuu kuttu oleelliset osat moraalista.